Hei! Olemme Remax Kodin onnesta Marika ja Päivi. Ja tänään ollaan Tuuloksessa monien mahdollisuuksien kohteessa. Täältä pihapiiristä löytyy torppa, ulkosauna sekä tietenkin tämä päärakennus. Lähdetään kiertämään. Piha jatkuu metsään, josta pääset keräämään mustikat sekä sienet. Pihasauna tarjoaa lempeät löylyt ympäri vuoden ja torpassa voit majoittaa kesävieraat tai järjestää vaikka pienimuotoista yritystoimintaa. Miltä kuulostaisi? Haluaisitko tulla katsomaan ja tutustumaan kohteeseen paremmin? Ota yhteyttä minuun tai Päiviin ja sovitaan esittely.